Mistä ulkomailta tuli? Mä tiedän. Ja takaisin. Virallinen ruokapaikka tänään on ollut Äkkäri tai Hesburger. Tai Subway, nyt joustaa. No oi! Alas. Hei, tuli eteen. Ota housuja. Joo, tässä suihin joo. Housut pois. Hei, videon vaihto, mä haluun jumppaa. Vaihdetaan. Joo, mä tuun nyt jumppaa. Se ostettiin päivän säästä. Hienoa. Ei sähköä. Tää on Animeconi 2008 epävirallinen Erno jumppa. Tästä me näemme Suomen ainoan hyljekannan Tampereen puistossa. Tää on nyt niin kuvaa. Tää on hylkeitä koko maailma täys. Tää on uhelma. Niin kuin me kaikki tiedämme, hylkeillä on tapana kokoontua puistoon kumartamaan maata, pussaamaan maata patjoilla. Ja nyt superhidas. Superhitaita hylkeitä. Tää on tämmönen niinku Erno-hylkekanta. Ja sitten meillä on nämä vammaiset hylkeet, jotka eivät oikein osaa olla hylkeitä. Ei oikein osaa. Ei. Mitä se tekee? Oh my god, se venyy! Kyllä mäkin olen täällä välisin. Se on hiljaa. Vittu se venyy. Mäkin venyisin, jos mulla ei ole näitä housuja. Mä en venyisi ilman housuikaan. Nyt pois se video. Se tuli kato lisää jumppaajia. Eiku hylkeitä. Vittu mun olosta yhtään. Mutta me ollaan pysytty suurin osa ajasta kameran tällä puolella. Eikö siis me ei olla tässä videolla? Ollaan me nyt tässä välillä. Eikä olla. Okei, ei olla. Kato, sitten tonne. Tai siis me ollaan ne, jotka meni tonne. Nyt me heiluttaa yrittäjä. Se on todella tärkeetä, että... Siinä on Erno-hylket tuossa edessä. Joo. Se vähän viiveity. Pähkinä! Mä oon nyt vähän tähän Erno-hylkeeseen. Ai nyt tää meni vääräspäin. Täällä on hyvin innokas yksi. Ja siellä on pandakin mukana. Pandojen ominaista käyttäytymistä lajityypillä. Niin. Pandat ja hylkeet ovat tietysti todella lähellä toisiaan. Ja täällä on nyt yksi hieman erilainen. Ja täällä on todella innokas. Lappusuora. Noniin, lappusuora. Tulee. Hyvä. Jatkaa. Pikachu mukaan. Ai kädästi! Viimeiset 8 verkoon! Tervetuloa kommenttiraidallemme. Mitä näet? Virallisia hylkeitä Tampereen. Tää on Tampereen hyljekanta tässä näin. Ja tää on myös muutama hieman innokkaampi, kato tuolla noin. Nyt se nousee ylös. Pari pandaa ja yksi Pikachu. Ihan jees. Pandat ja Pikachu tietenkin olemme aina mielellä olla päivän säästä. Mahtavaa. Ernu-sateita on kyllä ollut. Täällä on ollut, tuolla esim menee tämmösiä niinku pieniä pisaroita näin. Ne kasaantuu rykelmissä. Täällä on ollut Ernu-kaatosade. On kyllä. Ja ohjaaja antaa nyt uudet ohjeet. Ei, hän juo. Kenen kamera toi? En mä tiedä. Jonkun noin. Jalkojen kielo. No nyt näytetään takapuolta. Miksi toi ohjaaja on hikinen? Ohjaajien pitää olla hikinen. No kun se näyttää, että millainen pitäisi olla. Sitten näkyy. Kenen? On pikku sinipaitaisen tossa. Tommosen mummo. Mikä näistä oikeesti? Tuolla pikkulapsi. Joo, mä huomasin. Olet